Ari Santanen, sinut on tänään nimitetty Saipan seuraavaksi päävalmentajaksi ensi kaudesta alkaen. Minkälaisia ajatuksia tällä hetkellä päässä liikkuu? No joo, kyllä mä oon erittäin iloinen ja tyytyväinen siihen, että mä pääsen aloittamaan päävalmentajaurani täällä Lappeenrannassa ja Saipassa. Et mä olen pitkä linja saipalainen täällä kauan ollut Saipan mukana ja pelannut monta vuotta, ollut apuvalmentajana, katsomovalmentajana ja on todella hienoa päästä päävalmentajaksi tähän seuraan. Sulla on tosiaan takana aika monta vuotta apuvalmentajana jo Selinin ajoilta lähtien, niin kuinka iso apu siitä on, että tunnet seuran näin hyvin? No kyllä mä sen näen omaksi vahvuudekseni sen, että mulla on pitkä historia seurassa. Tiedän, minkälaista jääkiekkoa täällä pelataan, minkälaista jääkiekkoa täällä halutaan pelaavan. Ja tietysti mä tunnen seuran ja ihmiset tästä kaikki läheltä, niin kyllä mä se koen, että se on ihan mun vahvuuksia se asia. Jos käydään hieman läpi noita 11 vuotta, mitä tuossa mukana on ollut, niin minkälaista oppia olet imennyt näiltä edellisiltä päävalmentajilta, Seliniltä ja nyt sitten viimeksi Tirkkoselta, ja miten he ovat vaikuttaneet siihen, minkälainen valmentaja tänä päivänä olet? No joo, kyllähän varmasti oppia on kaivettu, mietitty, kovalevylle sijoiteltu, mitä tässä vuosien saatossa näiltä valmentajilta on saatu, ja varmasti he on myös muokanneet sitä munkin jääkiekkoajatustani oikeaan suuntaan. Paljon varmasti tullut ajatuksia ja juttuja. Tietysti vaikea sanoa mitään jotain pieniä konkreettisia asioita, mitä ne on. Että isot asiat tietysti, miten tuolla arjessa toimitaan, miten asioita tuodaan esiin, miten asioita niin kuin käsitellään. Että sieltä se varmaan se suurin oppi näiltä valmentajilta on tullut. Nyt tietysti vielä tämä kausi on pahasti kesken, mutta kuinka tiiviisti ja jotuat tuossa ensi kauden joukkueen rakentamisessa mukana ja miten se prosessi etenee tässä normaalin työn ohella? No joo, iso vastuuhan on tuomauksessa Antilla siitä hommasta, mutta tietysti mä olen siinä päävalmentajana mukana ja valmennustiimi tietysti on mukana siinä projektissa ja tietysti kaikki paukut satsataan nyt tähän kauteen ja näihin hetkiin, mitä tällä kaudella tuossa tarvitaan, mutta totta kai se tulevan kauden joukkueen rakentaminen myös niin kuin elää siellä omaa elämänsä siellä taustalla ja sitä työtä myös pitää tehdä koko aika. Tänään julkaistiin myöskin muu valmennusryhmä ensi kaudesta alkaen, niin miten kuvailisit tuota uutta valmennusryhmää ja minkälainen tuo teidän työjako tulee tuossa olemaan? No joo, mun tiimi on se tiimi, minkä mä siihen halusinkin. Joka kaveri, ketä mä kysyin, oli valmis lähtemään näihin talkoisiin mukaan. Siitä mä olen erittäin otettu ja innoissani, että jokainen valmentaja tunsi suurta paloa lähteä tuohon seuraavaan projektiin. Vastuu tietysti mä olen tulevilla valmentajilla pikkusen niitä mun ajatuksia tulevista vastuusta vähän avannut, mutta niihin voidaan palata vaikka sitä keväällä vähän uuremmin, että miten ne vastuut on jaettu. Se on ihan selvää, että jokaiselle valmentajalle löytyy omia vastuualueita ja töitä riittää joka valmentajalle, mutta tarkennellaan niitä nyt sitten tässä tämän talven aikana. Vielä loppuun pakko kysyä, kun olet Porissa syntynyt, niin näkyykö tuo porilainen hulluus mitenkään tuossa omassa valmennustyylissä ja filosofiassa? No toivottavasti ainakin jotain rippeitä. Kyllä mä nyt edelleen se porilainen poika olen, että tänne 26 vuotta sitten Lappeenrantaan tullut. Kyllä musta porilaisuus syvällä sisimmässä elää, eikä koskaan varmaan mihinkään katoakaan. Mutta tietysti musta on 26 vuoden aikana tullut myös aika kova saipalainen. Hyvä, kiitoksia. Kiitos.